VSOYn äänikirjat 2007. Olli Lindholm ja Ilpo Rantanen, yhden yön tarina. Lukija Ville Tiihonen. Laulu Olli Lindholm, pianosäästys Mikko Kangasjärvi. Kaikki musiikkinäytteet julkaistu Poco Records Oy:n luvalla. CD 1. Aika tuntuu liikkuvan niin hitain askelin, mut katso kuinka pitkät on sen sääret kuitenkin. Se suistomailta astuu saappaansa kaupunkeihin. Tasangolla askel pöly pilven nostattaa, mutta minne sitten vaikeeta on ennustaa. Se häipyi horisonttiin, niin etten huomannutkaan. Ja mukanaan paljon katoa, se lauseet vei, joita koskaan ei kuulla saisi hän. Ken kerran oveltaan mun näki lähtevän. Matkamittarissa luvut kasvaa kiihtyen. Mä ymmärrän sen, että enää kääntyä voi en. En eilistäni tuntisi, vaikka taas eläisin sen. Toinen suree väärää polkuaan, toinen lähtenyt ei milloinkaan. Ja aika kaiken yli jatkaa kulkuaan, se saappaillaan. Ja mukanaan paljon katoaa, se lauseet vei, joita koskaan ei kuulla saisi hän. Ken kerran oveltaan mun näki lähtevän. Se on nyt sitten tässä. Juhannusviikolla 2002 aloitettiin ja toukokuun viimeisellä viikolla 2003 tehtiin viimeiset korjaukset. Siinä välissä on istuttu, juteltu, kirjoitettu, luettu, korjattu, istuttu ja taas luettu. Valmis kirja on kädessäsi juuri nyt. Tässä prosessissa on kuitenkin ollut kysymys paljon enemmästä. Tämä on ollut 39 vuoden matka. Olen käynyt läpi koko menneen elämäni, ilot ja surut, pettymykset ja huippuhetket. Muisteleminen aloitettiin mökin pihakeinussa ja kotisohvalle päädyttiin. Siihen väliin mahtui yksi ihmiselämä. Ei tullut Ollista palomiestä, vaikka niin lapsena kuvittelin. Ei tullut levyseppä hitsaajaakaan, vaikka siihen hommaan tuli hankittua jopa koulutus. Siitä pellemiljoonaan hurahtaneesta 15-vuotiaasta, joka haaveili joskus yhdestä ainoasta keikasta, yhdestä julkisesta esiintymisestä joskus jossain, tuli yli 2000 keikan yön Olli. Siitä uhmakkaasta pomarkkulaispojasta, joka oli lapsena niin villi, että tarvitsi valjaat, on tullut perheensä elättävä, suhtkoht järjissään oleva aikuinen mies. Monta kaatumista ja kolhua siihen on tarvittu. Tämä vuosi, tämän kirjan kirjoittaminen on repinyt auki monta haavaa. On mahdotonta etukäteen aavistaa, kuinka henkisesti kuluttavaa oman elämänsä läpikäyminen on. Voin rehellisesti sanoa, että tämä kirja on kirjoitettu sydänverellä. Niin yön musiikkiakin tehdään.
Tervetuloa mukaan 39 vuoden matkalle. Toivon, että niistä tunteista, joita kirjassa kuvattujen tapahtumien muisteleminen on herättänyt, välittyy mahdollisimman paljon myös sinulle. Sen voin paljastaa jo nyt, että kaikki ne tunteet eivät tule olemaan myönteisiä, iloisia tai muutenkaan plusmerkkisiä. Mikään positiivisen ajattelun oppikirja tämä ei ole. Vaikka nyt menisikin hyvin, on elämä ollut sen verran kovaa, kuitenkin, että tiedän mistä puhun, kun Pauli Hanhiniemen sanoin laulan, niin mitättömästä voi kaikki sirpaleiksi sälähtää. Kun luin läpi valmiin kirjan, vielä entisestäänkin korostui se, miten tärkeässä roolissa ovat elämässäni siinä, että nyt olen tässä, olleet ystävät. Niin he aina tulevat olemaan. Heille olen kiitoksen velkaa. Sen kiitoksen haluan tässä ja nyt esittää. Antoisia lukuhetkiä. Toivon, että kirja tuo mukanaan tunteita ja elämyksiä myös sinulle. Kuka ties löydät tästä tarinasta jotain tuttua. Jotain, mikä sivuaa omaa elämääsi. Elämä voi olla joskus niin helppoa ja joskus taas niin käsittämättömän vaikeaa. Meillä kaikilla. Lähdetään matkalle. Ei tämä tästä iloksi muutu. Ensimmäinen luku. Pieni ihminen suuressa maailmassa. Jos hän löytää totuutensa ja muille kertoo sen, niin tuhannet silmät häntä pian jo katsoo halveksien. Turha silloin on yrittää, ei pakoon päästä voi, sillä maailma kaiken arkistoi. Jos hän istuu rippituoliin ja sydäntään keventää, niin huomenna koko maailma hänen salaisuutensa tietää. Ei silloin muuta voi kuin astua leikkiin mukaan, eikä kyynisyydeltä säästy kukaan. Lokakuun 27. päivä 2001. Yöyhtyeen 20-vuotisjuhlakiertue on saapunut rakkaaseen kotikaupunkiini Poriin. Tämä ensimmäinen Porin keikkamme uudessa Promenade-salissa myytiin loppuun niin lyhyessä ajassa, että oli päätetty järjestää vielä toinenkin. Sekin loppuun myyty. Harvinaista Porissa. Kello on kohta tasan 7. Soundcheck on tehty. Jussi Hakulisen kanssa olemme saaneet valmiiksi haastattelun Satakunnan kansaan. Kiertueen manageri Jukka Kaveen saapuu paikalle ilmoittamaan, että kaikki on kunnossa. Yleisö on valmiina ja käsiohjelmat jaettu. Kello pirahtaa viimeisen kerran kutsuen loputkin katsojat paikoilleen. Siellä odottaisivat lapsuuden ystävät, entiset bändikaverit, entiset roudarit, sukulaisiani, lukemattomat rakkaat ihmiset, joista rakkaimpana oma äiti. Tulee aika nousta lavalle. Jään kulisseihin odottamaan, kun soittajat marssivat paikoilleen, ja Kosketin soittaja Mikko Kangasjärvi aloittaa ensimmäisen levymme ensimmäisen kappaleen Pieni ihminen suuressa maailmassa. Ryntään lavalle ja tapahtuu jotain, mihin en ollut lainkaan valmistautunut. Yleisö nousee seisaalleen osoittamaan suosiota. Tiedän, missä kohtaa pitäisi aloittaa laulu. Tiedän, miten sanat alkavat. Jos hän löytää totuutensa ja muille kertoo sen. Mutta en vain pysty aloittamaan. Pala nousee kurkkuun. Valtava liikutus valtaa mielen ja sanoja ei tule. Sillä hetkellä kaikki menneet vuodet tulivat yhdellä kertaa mieleen ja virtasivat filminauhana silmien ohi. Niin paljon asioita mahtuu yöyhtyeen taipaleeseen. Niin paljon asioita on ystävien ja bändikavereiden kanssa koettu. Niin paljon asioita on äiti nähnyt poikansa tekevän ja pojalleen tapahtuvan. Yritin ajatella muuta ja koota itseni, mutta en pystynyt siihen.
niin monia isoja ja tärkeitä asioita, ei niitä olisi voinut vain siirtää sivuun. Tuona iltana Porissa kaikki nuo rakkaat ihmiset näkivät vielä kerran huipulle, vielä kerran listojen kärkeen nousseen yöyhtyeen, suositumpana kuin koskaan. Olimme järjestäneet 20 vuoden kunniaksi tämän konserttikiertueen, jonka jokainen keikka myytiin loppuun. Jopa Helsingissä, joka on aina ollut yölle vaikea markkina-alue, järjestettiin kiertueen päätteeksi kulttuuritalolle lisäkonsertti. Bändin alkuperäisjäsenet Jani Viitanen ja Jussi Hakulinen olivat mukana täydentämässä muutenkin hienosti toimivaa kokoonpanoamme. Jani jätti bändin vuonna 2000, mutta Jussin edellisestä keikasta yöyhtyeen riveissä oli ehtinyt kulua jo 16 vuotta. Paluu yhteen merkitsi minulle paljon, mutta tiedän, että se merkitsi paljon myös Jussille ja kaikille uskollisille faneillemme. Tuplakokoelmamme Legenda nousi ilmestymisviikollaan listaykköseksi ja pysyi siellä. Säilytti paikkansa, vaikka todella isoja, ennakkoon odotettuja ja markkinoituja levyjä ilmestyi kauppoihin samoihin aikoihin. Levy myi nopeasti kultaa, platinaa ja tuplaplatinaa, ja myy yhä edelleen. Triplaplatinan raja saavutettiin loppukesästä 2002. Kokoelmalta löytyy muun muassa uusi singlebiisimme Särkyvää, oma sävellykseni, jonka Pauli Hanhiniemi oli edellisenä kesänä sanoittanut. Siitä oli jo ehtinyt tulla rakas ja tärkeä laulu, jonka laulaminen sai aina aikaan melkoisen tunnelatauksen. En ollut säveltänyt pariin vuoteen mitään mainittavaa, enkä hittiä 6 vuoteen. Toisaalta ei koko bändilläkään ollut todella isoa hittiä ollut pitkään aikaan. Kun sitten tuo laulu saatiin aikaiseksi, tiesin, että olimme luoneet jotain, mistä voisi olla ylpeä. Yöyhtye on elämäntyöni ja siksi minulle hyvin rakas. Oli hienoa, että kaikki nuo läheiseni saivat olla todistamassa yhtyeen menestystä, suosiota ja merkitystä ihmisille. Oli hienoa, että äiti sai olla todistamassa paikan päällä suurinta suosiota sitten Rientolan keikan vuonna 1984. Mutta vielä hienompaa oli se, että äiti sai nähdä lavalla poikansa, jonka elämä oli nyt aivan toisella mallilla kuin vielä pari vuotta aikaisemmin. Lavalla, toista vuotta raittiina, oli hänen oma poikansa, joka keväällä 2000 oli tuotu hänen luokseen 6 päivän ryyppyputken jälkeen, kun kenenkään muun eväät eivät olisi enää putken katkaisemiseen riittäneet. On kenelle tahansa kova paikka huomata oman pojan alkoholiongelma. Ja tunnustan kuuluvani niihin, jotka ovat tällä tavoin surua aiheuttaneet. Mutta nyt äiti näki poikansa vaikeudet voittaneena ja oman elämänsä herrana. Sukulaisten joukossa olivat 2 serkkuani ja enoni vaimoineen. Enoni on minut hyvin pitkälle äitini kanssa kasvattanut. Suhteen isään oli vaihteleva ja pääsääntöisesti ongelmallinen, vaikka vuosien mittaan isän perintö ja vaikutus elämääni onkin näkynyt ihan konkreettisessa muodossa ja tiedostettuna. Luonteenlaatuni, isäsuhteeni, omat elämänvaiheeni, omat virheeni ja ties mitkä selittämättömät asiat ovat yhdessä vaikuttaneet myös siihen, millainen olen halunnut olla perheenisänä. Olen naimisissa ja perheeseeni kuuluu 2 lasta. Perheen, työn ja musiikin hoitaminen kunnialla ei aina ole ollut helppoa, varsinkaan kun en oikeastaan koskaan ole osannut luottaa siihen ajatukseen, että musiikki voisi yksin turvata kestävän toimeentulon perheelle. Se kaikki on kuitenkin ollut osa sitä, miten tähän on tultu. Osa sitä, miten minusta on tullut tällainen kuin olen. Yhtye on elämäntyöni, mutta lapset ovat elämäni täyttymys. Vaikka olin muuttanut Porista Tampereelle jo 1986, on Pori silti kotikaupunkini, lapsuuteni ja nuoruuteni herkkien aikojen tapahtumapaikka. Ja tiedän varsin hyvin, että tuo aika on omalta osaltaan vaikuttanut siihen, millainen minusta on tullut, niin ihmisenä kuin muusikkona. Porista yöyhtye ponnisti ihmisten tietoisuuteen ja maassamme ennennäkemättömään suosioon 80-luvun alkupuolella. Sen jälkeen soittajat ovat vaihtuneet.
Muita alkuperäisjäseniä kuin minä ei vakituisessa kokoonpanossamme enää ole. Roudarit ovat vaihtuneet, ohjelmamyyjä on vaihtunut. Mutta kaksi kirjainta on kuitenkin pysynyt muuttumattomana. Yö. Legenda on monelle ihmiselle heidän elämänsä soundtrack. Maailma ympärillä on muuttunut, mutta monet vanhatkin laulut elävät edelleen. Porin vuosinamme tulimme tuskin koskaan ajatelleeksi niin pitkälle kuin vuoteen 2001. Saati, että Yö olisi silloin yksi suomalaisen rokin suurimmista nimistä. Tuskin kukaan olisi myöskään uskonut, että ylipäätään selviäisimme sinne asti. Vuosien varrella olemme kokeneet paitsi ennätyksellisen nopean nousun, myös suosion nopean laskun ja 80-luvun lopussa todellisen aallonpohjan. Musiikkitrendejä on tullut ja mennyt. Milloin on laulettu suomeksi ja milloin englanniksi? Milloin soitettu särökitaroilla rockia, milloin taas tanssittu diskomusiikin jytkeessä? Milloin koko suomalainen rock on mielletty junttien musiikiksi, jota kukaan ajatteleva ja aikaansa seuraava ihminen ei voi kuunnella? Bändi on hajonnut ja koko touhu on päätetty lopettaa monta kertaa. Mutta mitä merkillisimpien sattumien kautta, oikeiden ihmisten avustuksella, kovalla työllä ja silkalla tahdonvoimalla, vaikeudet on kuitenkin aina voitettu. Uusi nousu huipulle alkoi 90-luvun puolivälistä ja sillä tiellä ollaan edelleen. Olen tehnyt paljon tyhmyyksiä ja virheitä. Olemme yhdessä tehneet paljon tyhmyyksiä ja virheitä. Olemme sählänneet ja mokailleet ja sotkeneet omat ja muiden asiat lukemattomia kertoja. Kaikella on kuitenkin ollut joku selittämätön tarkoituksensa. 90-luvun taitteessa olimme jo päättäneet Jani Viitasen kanssa vaihtaa bändistä kaikki muut muusikot, tehdä levyn, myydä sen jälkeen koko irtaimiston ja lopettaa. Pelastukseksi ilmestyivät yli 100 000 markan velat, joita oli kertynyt verottajalle, levyyhtiölle, ohjelmatoimistolle ja ties minne. Oli pakko jatkaa. 80-luvun lopulla olin kadottanut oman vilpittömän innostukseni. Poltteeni musiikin tekemiseen ja raivokkaimman uhoni esiintymisessä. Elämässäni nousivat pinnalle muut asiat ja arvot, enkä oikeastaan edes kaivannut keikoille. Muutos tapahtui vasta 90-luvun puolivälissä, jolloin ystävien avustuksella tiedostin ja hyväksyin sen tosiasian, että musiikki ja yöyhtiö ovat osa minua ja että liian suuri osa minusta kuolee, jos nuo kaksi asiaa eivät kuulu elämääni. Halu palata huipulle vielä kerran iski voimakkaana. Otin itseäni niskasta kiinni, otin vastuuta itsestäni ja muista, ja onnistuin löytämään avukseni oikeat ihmiset, erityisesti lauluja kirjoittamaan. Koko ala on muuttunut siitä, kun aloitimme. Ei silloin ajateltu uraa sen pidemmälle, suunniteltu tai laskelmoitu, tai rahan mukanaoloa kuvioissa juurikaan mietitty. Suuria asioita olivat rock'n'roll-elämä, soittaminen, hauskanpito, viina ja naiset. Kun niitä riitti, riitti kaikkea. Perinteisillä keikoilla bändi oli usein enemmän juovuksissa kuin yleisö, mikä nykyisin on kääntynyt täydellisesti toisinpäin. Enkä tiedä, onko sekään sen parempi vaihtoehto. 80-luku oli aikaa, jolloin Pantse Syrjän lausahdus "In Finland we have this thing called reilu meininki" kiteytti koko toiminta-ajatuksen. 90-luvun puolivälin jälkeen koko ala on mennyt paljon ammattimaisempaan suuntaan. Valitettavasti samalla myös vähemmän idealistiseen ja tunnepohjaiseen, enemmän laskelmoivaan ja taloudellisten intressien ohjaamaan suuntaan. Oma elämäni on vuosien varrella muuttunut yhtä radikaalisti. Moni on hämmästellyt nähdessään rocklaulajan tekevän päivätöitä siivousfirmassa tai vaateliikkeessä tai taksinratissa, eikä se aina ihan ongelmatonta ole ollut itsellenikään. Olen äärimmäisyysihminen, joka ei kerta kaikkiaan osaa tehdä asioita puolihuolimattomasti ja vasemmalla kädellä. Aina on tullut kuljettua vaikeimman kautta, itsensä äärimmäiseen pisteeseen ajaen ja kokonaan likoon laittaen. Muistan, miten edellä mainittujen asioiden yhteensovittaminen on monesti polttanut minut loppuun ja ajanut nurkkaan.
Ratkaisua olen etsinyt milloin pullosta, milloin valvotuista öistä, milloin rohkeuden keräämisestä siihen, että joskus osaisin sanoa myös ei. 90-luvun loppu oli elämässäni juuri tällaista kujanjuoksua, jatkuvaa taistelua väsymystä vastaan. Nyt kaikki on kuitenkin toisin. Kun särkyvää biisissä laulan, näinä öinä melska hellittää, tiedän mistä puhun. Tuo biisi, nämä hetket, tämä elämäntilanne kuuluvat yhteen. Kaikki nykyinen tuo menneeseen yhtäkkiä uuden merkityksen. Jokaiseen lauluun, jokaiseen miehistön vaihdokseen, jokaiseen päivään ja vuoteen, nousuun ja laskuun, onnistumiseen ja epäonnistumiseen, oikeaan ja väärään ratkaisuun, liittyy oma tarinansa. 20 vuotta tien päällä, 20 vuotta rockbisneksessä, on myös eräänlainen elämän korkeakoulu. Se opettaa paljon asioita ja synnyttää paljon ajatuksia, joilla on käyttöä tai vertailupohjaa myös muilla elämänalueilla. Paljon asioita on myös selvinnyt vasta vuosia tapahtumien jälkeen. Monet asiat näyttävät täysin erilaisilta kuin silloin aikanaan. Managerimme Jouko Karppanen sanoi joskus, että 90-luvun puolivälissä meillä oli edessämme palapeli, josta nyt on hänen mukaansa koottu ehkä 1/10. Vielä se on kaukana valmiista. Joskus näemme, millainen palapelistämme tuli. Porin konsertistamme syksyllä 2001 ja koko juhlakiertueesta tuli ainakin unohtumaton elämys, kunhan vain liikutukseltani pystyin ensin laulamaan. Toinen luku. Ollin oppivuodet. Pienet jäljet ovat jääneet kylkeen pienen kaupungin, jossa synnyin, jossa kasvoin ja poltin ensi tupakan. Täällä kaikki pyöri ympyrää, vain kateus on pysyvää, tiedäthän. En tahdo loukata, mut näin on kaikki helpompaa. Tässä kylässä mä tunsin myöskin ensi rakkauden ja tunsin vihan läpi kyynelten. En muista päivämäärää. Vuosi 1979 se oli, ja lauantai-iltapäivä. Se yksi tunti viikosta, kun 4-5 radiosta tuli rockmusiikkia. Biisin nimen muistan kyllä, artistista puhumattakaan. Pelle Miljoona, N.U.S. ja Häpeän olla valkoinen. Sitä, mitä tapahtui, kun biisin ensimmäistä kertaa kuulin, en osaa selittää. Sanoin kuvaamaton tunne virtasi lävitseni. Musiikki vei mukanaan ja jätti pysyvät jäljet. Sen hetken muistan ikuisesti. Ilman sitä en olisi tässä. Synnyin maaliskuun 19. päivänä vuonna 1964. Elämäni ensimmäiset 2 vuotta kuluivat Porissa, josta muutimme Pomarkkuun. 4 vuoden kuluttua muutimme takaisin Poriin juuri ennen kouluikääni. Isä ja äiti olivat tavanneet vuonna 1962 isän toimiessa ruoppaajana Pomarkussa. Rakastuneet ja rakkauden hedelmänä synnyin maailmaan minä. Äiti oli silloin 36-vuotias. Isä oli ehtinyt olla naimisissa jo aiemminkin ja hänellä oli ennestään 4 lasta. Isän innostus lapsi Katraan kasvua kohtaan ei ollut aivan varauksetonta. Isä otti jalat alleen ja lähti, kun äiti oli 3. kuukaudella raskaana. Äiti kirjoitteli hänen peräänsä saamatta vastausta koskaan. Kun olin 1 vuoden ja 3 kuukauden ikäinen, isä palasi. Käyttäytyi kuin ei koskaan olisi poissa ollutkaan
ja ilmoitti välittömästi, ettei ollut saattanut alulle sitä pojankolttiaista, joka tällä välin oli taloon ilmestynyt. Ajan tavan mukaan asia varmistettiin tekemällä kantapäähäni viilto, tekemällä tarvittavat kokeet ja näin tieteen keinoin todistamalla se, minkä kaikki jo tiesivät. Isäni poika olen. Olen äitini ainoa lapsi. Mitkään sanat eivät riitä kuvailemaan sitä, miten rakas olen ollut äidille ja miten paljon rakkautta olen saanut lapsesta asti osakseni. Aina oli monta hoitajaa. Äiti ehti viettää äitiyslomaa vain muutaman kuukauden, kun jo oli aika lähteä hakemaan toimeentuloa Porin puuvillatehtaalta. Ja siinä sivussa kärsimään kaikki se, mikä yksinhuoltaja äidin kohtaloksi tuohon aikaan työpaikalla ja muuallakin tuli. Minä jäin kotiin. Äidin siskot hoitivat minua, samoin enoni, josta tulikin lapsuuteni ja nuoruuteni keskeinen hahmo. Vaikka isäni palasikin kuvioihin, hän oli kuitenkin matkatöissä ja tuli ja meni miten sattui, usein suunnitelmiaan sen kummemmin ennalta ilmoittamatta. Ympärilläni pyöri siis monta ihmistä, jotka paapoivat ja rakastivat minua. Olen pienestä pitäen saanut aina olla keskipiste, aina huomion kohteena. Olen myös parhaani mukaan pyrkinyt ympäristön huomion keräämään. Hoitajien määrä olikin perusteltavissa paitsi rakkaudella ja välittämisellä, myös sillä, että olin kuulemma käsittämättömän villi. Tarvittiin vähintään 3 ihmistä pitämään huolta kaikesta. Yksi valvoi uunin tuhkaluukkua, yksi vintin rappusia ja yksi leikki kanssani. Joskus äidin silmä vältti. 2 vuoden iässä kiipesin saunakamarin katolle ja ylpeänä huudahdin yläilmoista tervehdyksen järkyttyneelle äidilleni. Äiti riensi paikalle saman tien ja kiipesi tikkaat pikavauhtia ylös poikansa pelastaakseen. Ongelmaksi muodostui se, ettei äiti enää uskaltanut tulla kanssani samaisia tikapuita alas. Pitkään näytti siltä, että ainoa vaihtoehto Lindholmien auttamiseksi olisi palokunnan kutsuminen, mutta lopulta äiti rohkaisi mielensä. Tietääkseni palokuntaa ei sen jälkeen enää tarvittu, mutta täysin varma en voi asiasta olla. Poliisia ainakin tarvittiin. Esiintymispelko ja ujous eivät koskaan ole kuuluneet luonteenpiirteisiini. En muista, olinko 3 vai 4-vuotias, kun jalkani juuttui äidin polkupyörän pinnojen väliin ja meni sen verran pahaan kuntoon, että minut jouduttiin kuljettamaan Meilahden sairaalaan Helsinkiin saamaan asianmukaista hoitoa. Sillä reissulla otettu kuva, jossa äiti työntää pyörätuolissa pikkupoikaa, joka laulaa Irvinin Ryysyrantaa ja jota koko osasto katsoo silmät pyöreinä, päätyi lopulta Helsingin Sanomiin asti. Se taisi olla ensimmäinen julkinen esiintymiseni, ja silloin vielä onnistuin ylittämään valtalehtienkin uutiskynnyksen. Esiintymisvietin lisäksi minua on pienestä pitäen seurannut järjetön ihmisten miellyttämisen halu ja hyväksytyksi tulemisen tarve. Varsinkin isompien poikien ja tuon ajan kovisten suosio tuntui tavoittelemisen arvoiselta. Kai siinäkin jotain perinnöllistä on. Isästäkin kertovat aina tarinoita, kuinka hän firman juhannusjuhlilla heti ensimmäisenä iltana jakeli viinansa muille, huomattavasti paremmin toimeen tuleville työntekijöille. Ja sen jälkeen jäi itse ilman, mistä sitten seurasi pahaa mieltä monin tavoin. Kun tähän lisätään se, että olen aina ollut käsittämättömän helposti kuljetettavissa ja puhuttavissa mukaan vaikka mihin, on katastrofi usein ollut valmis. Karmaisevimmat tarinat sijoittuvat 5 ja 6 ikävuoteni välille. En muista oikeastaan mitään sellaista, mihin isommat pojat eivät olisi saaneet Lindholmin poikaa lähtemään mukaan. Kun isot pojat yllyttivät vetäisemään housut alas, työntämään jäätelötikun takapuoleen, soittamaan ovikelloa ja lausahtamaan päivää äiti, luonnollisesti suostuin. Kun isot pojat yllyttivät vanhalla koivistolla juomaan kurallätäköstä, johon olivat hetkeä aikaisemmin porukalla pissanneet, luonnollisesti suostuin. Ja kun isot pojat saivat jälleen kerran riisumaan housut,
jotta voisivat heittää kutituspulveria perhekalleuksilleni, luonnollisesti suostuin. Äiti kävi aina huutamassa isoille pojille ja vannottamassa, ettei hänen Olliaan saa enää uunottaa. Valitettavasti ilman mainittavaa tulosta. 6-vuotias olin silloinkin, kun rehvakkaasti isojen poikien edessä polttelin tupakkaa, ja oksentaessa meni koko seuraava yö. Luulen, että se oli juuri tuo alitajuinen pyrkimys huomion keskipisteeksi, ja toisaalta myös tuo hyväksynnän ja miellyttämisen tarve, joka ajoi minut aina koulussa vaikeuksiin. Tein alituiseen tyhmyyksiä, joista sitten jouduin vastaamaan milloin kenellekin. 2 ensimmäistä kouluvuotta menivät tosin lähes moitteettomasti. Kävin Porissa Kartanonmäen pientä viipalekoulua, joka oli pitkä parakki, jonka päissä sijaitsi 2 luokkaa ja niiden välissä keittiö. Kouluhenkilökuntaan kuuluivat opettajien lisäksi vahtimestari ja keittäjä. Ympäristö oli kodikas ja rauhallinen, ja välitunnit tarjosivat mahdollisuuksia purkaa energiaa. Tuollaisissa olosuhteissa en minäkään voinut ajautua vaikeuksiin. Saihan jokainen pienessä koulussa muutenkin huomiota riittävästi. Sen sijaan Väinölän koulussa 3. luokalla vei tie jo ensimmäistä kertaa koulupsykologin vastaanotolle. Synnikseni luettiin naisopettajan perässä kulkeminen ja tämän takapuolen muotojen havainnollistaminen, joka muutamien opettajien mielestä kertoi sen verran vakavista vaurioista, että ammattiapua tarvittiin. Naisopettaja suivaantui pahanpäiväisesti, mutta koulupsykologi oli huomattavasti ymmärtäväisempi. Ehkä hän tiesi, että pojat ovat poikia. Tämän jälkeen muutimme taas. Tällä kertaa uudelle koivistolle, eikä muutos sujunut osaltani kovinkaan hyvin. Uudessa paikassa minulla ei ollut lainkaan kavereita, joten lievitin pahaa oloani muun muassa syömällä. Sen seurauksena lihoin reippaasti. Kun paikallisia lapsia sitten ilmestyi mukaan kuvioihin, he lähinnä kiusasivat uutta tulokasta ja painostivat varastamaan heille milloin mitäkin. Äiti pelasti taas usein poikansa pulasta. Onni oli kuitenkin koulun vieressä sijainnut jalkapallokenttä, joka tarjosi mahdollisuuden purkaa energiaa välituntisin. Ala-aste toi mukanaan lisää tilaisuuksia esiintyä. Kun koulun juhlatilaisuuksiin organisoitiin näytelmä, olin aina mukana. Esiintyminen toi sen hetkellisen hyvänolon ja hyväksytyksi tulemisen tunteen, jota jatkuvasti kaipasin. Olen aina ollut jossain määrin epävarma ihminen, jolle joskus liiallisuuksiinkin menevä esiintyminen on tarjonnut tilaisuuksia peittää epävarmuutta. Mutta sitä en todellakaan miettinyt silloin, nautin vain tilanteesta. Sain kaverikseni Salon Teijon ja harrastukseksi VPK-toiminnan. Aika kului sammutusharjoituksissa ja nuorisoleireillä. Kun äiti tuli katsomaan sammutusnäytöstämme, ei ylpeydelläni ollut rajaa. Orastava palomiesurani katkesi lopulta pariin ikävään tapaukseen. Saatuani ylennyksen VPK:n poikatyön apuohjaajaksi, olin uuden asemani myötä saanut käyttööni myös avaimet talliin, jossa säilytettiin palokunnan raskasta kalustoa. Kun samaan aikaan olin alkanut tapailla erästä viehättävää porilaistyttöä, tarvitsimme paikan, jossa viettää aikaa poissa ihmisten silmistä. Koska emme muutakaan paikkaa löytäneet, vein tytön autotalliin, jossa sitten halailimme, pussailimme ja taisimmepa edetä erään paloauton ohjaamossa lopulta vähän pidemmällekin. Tapaus tuli julki. Apuohjaajan vakanssi vietiin ja avaimet otettiin pois. Olisi kai pitänyt tietää, ettei palokunnassa saa letku viuhua muuten kuin sammutushommissa. Jatkoin silti rivijäsenenä vielä jonkin aikaa. Lopullisesti ura päättyi vasta, kuin myin VPK-takkini 50 paikalliselle romanivähemmistön edustajalle. Äiti korvasi takin, mutta paluuta sammutushommiin ei enää ollut. Elämä alkoi taas hiljalleen sujua. Ainoastaan paritalossa, jossa asuimme, meillä oli jatkuvasti kahnauksia naapureiden kanssa. Pomarkkukin oli edelleen osa elämääni,
Siellä vietimme lähes kaikki viikonloput. Yläasteen selvitin jotenkuten. Ja äiti jaksoi luottaa poikaansa lähes rajattomasti, yleensä aivan syyttä ja aivan liikaa. Koulunkäynti kaatuikin yksinomaan omaan velttouteeni. Kun halusin jonkun asian hoitaa, hoidin sen myös. Toimin esimerkiksi aktiivisesti tukioppilaana, mutta pyörimistä paikallisten kovanaamojen seurassa ja heidän suosionsa tavoittelua en tietenkään unohtanut. Käyttäytymistäni tosin paransi lyhyt, mutta asiat selväksi tehnyt kohtaaminen rehtori Mauri Jaakonsaaren kanssa. Isoääninen, isokokoinen ja muutenkin pelottava Jaakonsaari vei pojanklopin hämärään siivouskomeroon, kävi rinnuksiin kiinni ja ilmoitti, missä rajat tästä edespäin kulkevat. Siihen ei tarvittu kuin yksi lause. Lindholm, pimeässä nopeus ratkaisee. Ja asia tuli selväksi. Ei pidä ymmärtää väärin. Hyvä, että tuli. Rajoja saisi vetää samoin keinoin nykyäänkin paljon useammin. Pieniä ylilyöntejä toki sattui tämän jälkeenkin. Samaisella Riihikedon koululla suoritin erään ensimmäisistä julkisista lauluesiintymisistäni esittämällä koulun kevätjuhlassa Ramonesin legendaarisen Blitzkrieg-bopin muodossa Hyvä juttu, munat ja vittu. Esitys päättyi siihen, että Jaakonsaari ja tarkkailuluokan opettaja Kalevi Lamminen nousivat tuoleistaan ja kantoivat tenavatähti Lindholmin kesälomalle. Kovasti yritin sätkiä vastaan, mutta jalat eivät yltäneet lattiaan. Isä oli edelleenkin matkatöissä. Tuli ja meni ja kotona ollessaan osasi olla harvinaisen ilkeä. Tiesin, että isä pystyi sille päälle sattuessaan olemaan hauskakin, mutta sitä puoltaan hän toi esiin kaikkien kannalta aivan liian harvoin. Hän oli myös varsin musikaalinen. Kaksi hänen veljeään on sittemmin päätynytkin musiikin pariin, kapellimestareiksi. Mutta isän pirullisuutta en tule koskaan ymmärtämään. Äiti odotti usein, että tulee viikonloppu. Isä ostaa pullon viinaa ja tulee taas iloiseksi ja hyvän tuuliseksi. Äidin puolella tilanne oli täsmälleen päinvastoin. Selvinpäin oltiin iloisia ja avoimia ja juovuksissa sitten kaikki maailman murheet niskassa. Se, mistä minä melankolian ja surumielisyyden perin, kävi selväksi viimeistään 90-luvulla, kun kaupan hyllyiltä ei enää löytynyt muuta kuin itkuviinaa. Toisaalta ymmärrän isää ja tämän katkeruutta omasta elämästään, tai sitä, mitä se ei koskaan ollut. Isä lähti 14-vuotiaana sotaväkeen, 17-vuotiaana sotaan, meni sodasta palattua naimisiin ja sai 4 lasta. Ei hänellä koskaan ollut nuoruutta, vapautta, omaa elämää. Eikä hänkään aina rakkautta saanut osakseen. Kun rintamalta ilmoitettiin, että isä voitaisiin kotiuttaa, oman äidin vastaus oli tyly. Pitäkää siellä vain, on pöydässä yksi suu vähemmän ruokittavana. Vuosien mittaan tilanne ajautui pahemmaksi ja pahemmaksi, kunnes lopulta sukset menivät isän kanssa täysin ristiin. Äiti asettui lähes aina puolelleni, ehkä liiankin usein. Vaikka isä reissuilta palatessaan toi yleensä aina lahjoja tai muuten piti yllä suhteitaan perheeseensä, ehkä meillä kuitenkin äidin kanssa oli ihan oma joukkue, jossa isä oli enemmän tai vähemmän ulkopuolinen jäsen. Ihan varmasti isä kyllä yritti. Aina kun sain jostain harrastuksesta kiinni, isä tuki taloudellisesti, osti varusteita ja muuta. Silti jotain meni aina pieleen ja konflikti oli valmis. Erityisesti 10 ikävuodestani eteenpäin, kun aloin omata yhä enemmän omaakin tahtoa. Moni asia jäi myös ikuiseksi mysteeriksi. Siihen oli suurimpana syynä se, ettemme koskaan puhuneet kunnolla mistään. Ilman kommunikaatiota on vaikea asioita selvittää. Niinpä emme niitä koskaan selvittäneet, vaan aina löytyi uusia riidan aiheita. Voitin isän kädenväännössä tai kieltäydyin maksamasta takaisin häneltä kortilla voittamieni rahoja. Pahimpia olivat joulut.
Isä osti paljon lahjoja ja muutenkin kaiken piti olla valmista, rauhallista ja onnellista joulua varten. Silti aina tapahtui jotain, mikä pilasi tunnelman ja aiheutti järkyttävän riidan. Ei siihen tarvittu edes kovin kummoista syytä. Yhden pahimmista konflikteistamme aiheutti se, että olin omin päin korjannut joulukuusen tähden asentoa. Yhtenä jouluna, olisinko ollut 15-vuotias, riitamme sai hyvin pelottavat ja aggressiiviset muodot. Lähdin ovesta pihalle ja päätin viettää joulun jossain muualla. Isä uhkasi lopulta lähteä Helsinkiin. Tilasi taksin ja otti lähtiessään matkaeväksi pöydältä suklaarasian. Tätä ei jätetä sikojen syötäväksi. Helsinkiin asti isä ei silloin matkustanut, vaan palasi rautatieasemalta takaisin kotiin, mutta kiukku ei ollut vielä laantunut. Palatessaan hän löi jääkiekkomailani säleiksi rappusiin. Oma jouluni sujui Pomarkussa, varaisäni Raimo Enon luona. Isä muutti pois vuonna 1981, ja sokeritaudin myöhemmin pahennuttua halvaantui jo toistamiseen. Minua isä syytti insuliiniruiskujen varastamisesta, aivan kuin olisin tuohon aikaan ollut suurikin huumeasiantuntija. Kun myöhemmin pääsimme kavereiden kanssa ensimmäiselle festarireissullemme Korian Rymyrokkiin, kuulimme siellä hurjia tarinoita siitä, miten Suomessakin on kuulema hippejä, jotka polttavat jotain pilveksi kutsuttavaa ainetta, joka laittaa pään sekaisin. Että siinä meidän huumevalistuksemme ja tietoutemme. Välimme olivat lopullisesti poikki. Kun vuotta myöhemmin näin isän kadulla, pysähdyin tukka pystyssä, nahkatakki päällä ja ajan hengen mukaiset siniset housut jalassa juttelemaan. Valitettavasti sitä iloa kesti vain siihen asti, kun isän kaverit tulivat paikalle. Sanoin terve ja poistuin paikalta isän huutaessa perään. Kerro isälles terveisiä. Sattuihan se silloin. Ja sattuu edelleen. Isän kuolema 1999 oli puhutteleva kokemus. Katsoessani kuolinvuoteella makaavaa miestä, jonka huulet olivat vääntyneet asentoon, joka muistutti tutin imemistä, kävin itseni kanssa varsin vakavan keskustelun siitä, millainen isä lopulta haluan lapsilleni olla. Omat lapseni olivat vasta pieniä, ja meillä oli kaikki vielä edessäpäin. Ajatus siitä, että lapseni katsoisivat joskus kuolevaa isäänsä tuntematta pohjimmiltaan juurikaan mitään, ei tuntunut houkuttelevalta. Mitä voisin tehdä, että niin ei kävisi? Maailmani on sen sairaalareissun jälkeen ollut erilainen. Ajautuessani törmäyskurssille poikani kanssa, näin silmissäni itseni riitelemässä isäni kanssa. Silti toivon, ettemme tekisi samoja virheitä, ettei Ossin tarvitsisi koskaan etsiä omaa Pomarkkuaan, pakopaikkaansa, mistään muualta kuin kotoa. Mutta vaikeaa se on. Niiden hetkien joukossa, joita en koskaan unohda, on se, kun mopoa korjatessani avasin saunakamarin oven, näin Enoni istuvan pöytäviinapullo kädessä, kuuntelevan Jamppa Tuomisen Aamu toi ilta vei -kappaletta ja itkevän. Ei ollut koskaan käynyt mielessänikään, että musiikki voisi tunnetasolla vaikuttaa niin voimakkaasti. Enolla oli myös joitakin ulkomaisia rocklevyjä, Bill Haley-osastoa, joita kuuntelin, mutta suurimman vaikutuksen tekivät edellä mainittu kappale ja Jukka Raitanen, jonka Vangin toivelevyn biisit osaan vieläkin ulkoa. Jukka Raitasta lauloin myös isommille pojille, joiden kyydillä pääsin ilmaiseksi tanssilavoille. Äiti tietenkin päästi. Vuonna 1979 Pelle Miljoona sitten räjäytti radioni ja tajuntani. Se oli hetki, jolloin palomiehen ura jäi ja musiikki vei Lindholmin pojan mennessään. Musiikin kuuntelu ei enää riittänyt, piti päästä itsekin soittamaan. Heti. Eno ystävällisesti lainasi aluksi vanhaa itse tehtyä kitaraansa, jolla sai soitettua lähinnä ilmakitaraa, mutta osti pian myös Gibsonin kopion, jota sain soittaa stereoiden läpi. Isäni,
joka sillä hetkellä oli vielä kuvioissa, hankki minulle akustisen kitaran. Ja sitten soitettiin. Sain houkuteltua parhaan kaverini ja minulle hyvin tärkeän ihmisen, Teijon, kanssani kitaratunneille, joita Iikka Poijärvi piti. Teijo ei ollut oikein musikaalinen eikä pahemmin innostunutkaan kitaran soitosta, mutta kaveruudesta suostui mukaan. Ja niin siinä kävi, että heti kun olin oppinut muodostamaan kahdella sormella sointuja, ja kun C-duuriasteikko alkoi olla hallussa, halusin alkaa tehdä omia biisejä, synkkiä ja melankolisia. Siinä sivussa tietysti opettelin Pellen biisejä. Jatkoin aktiivista musiikin kuuntelua radiosta ja levyiltä. Iskelmät ja punk sulassa sovussa. Löytyi jopa Erkki Junkkarinenkin Enon levyhyllystä, totta kai. Olennaisinta oli aina, että musiikki antoi tunnelatauksen. Sai sen sitten aikaan sävel, joka pisti mielen laukkaamaan ja kuvittelemaan asioita, tai laulun sanat, tai se yleistunnelma, joka musiikissa vallitsi. Tunnelatauksen kokeminen musiikissa juontaa itse asiassa juurensa jo paljon kauemmaksi, aikaan ennen Jamppa Tuomista ja Pelle Miljoonaa. En tainnut olla vielä edes yläasteella, kun löysin itseni kuuntelemasta Enon kasetilta Veikko Lavin biisiä Ykä lähti ja itkemästä ainakin alussa. Kohdassa Lemmestä laula ennen nyt on immosen yrjö mennyt. Ja kohdassa Kerran vain vihlaisi, kuolema kihlasi. Itkemään pisti, kun yrjö sillä tavalla lähti. Keskiviikko oli aina tärkeä päivä. Sain silloin äidiltä 5 markkaa, jolla saatoin mennä soittamaan kaverilleni Viljasen Reijolle ja suunnittelemaan viikonlopun reissuja tanssilavoille ja yleensäkin livekeikoille bändejä katsomaan. Lyhyet matkat lähiympäristössä kuljettiin mopolla, jollainen löytyi ihan joka jätkältä. Mopolla kuljettiin myös Pomarkun keskustassa sijainneeseen Kyllikin baariin, kuuntelemaan jukeboksista Baddingia ja etenkin Leevi and the Leavingsin Mitä kuuluu Marja-Leenaa. Lindholmeilla äiti suhtautui ainokaisen poikansa mopoiluun avoimen pelokkaasti ja ilmoitti, että jos poika kuolee, niin hänet saa laittaa samaan arkkuun. Mutta liikkumista mopo helpotti, eikä poikakaan kuollut. Noilla lavareissuilla onkin ollut lähtemätön vaikutus. Lavoja ja keikkapaikkoja sijaitsi lähietäisyydellä verrattain paljon. Lavia, Vähtäri, Köyliön Lallintalo. Kun ei liikuttu mopolla, liikuttiin Reijon ja tämän kaverin Heikkilän Paulin kanssa jälkimmäisen taksimersulla. Mukana oli aina niin sanottu misupullo, tyttöjen takapenkille houkutteluun tarkoitettu lesti. Kauan tosin kesti ennen kuin pullon sai hankittua. Muistan, miten kerran meni viikkotolkulla aikaa siihen, että manguin äitiä ostamaan itselleni muskatelpullon. Ei niinkään viinin tähden, vaan itsetunnon ja kovan jätkän maineen kohottamiseksi. Pitkän ja sitkään uurastuksen jälkeen äiti lopulta suostui. Sillä ehdolla, että hän saisi itse pullosta ensin lasillisen ja että lupaisin liikkua Reijon seurassa koko illan. Sitten koitti suuri päivä. Olimme lähdössä Pomarkusta kimppataksilla Huuhkajavuorelle 7 seinähullua katsomaan. Saavuin paikalle muskatelia eväänäni ja tarjosin rehvakkaasti ja suurta miehisyyttä tuntien kavereille pullosta huikkaa. Muuten kaikki olisi sujunut hyvin, mutta pullon sisällä oli melkein pelkkää vettä. Suojellakseen poikaansa äiti oli kaatanut lähes kaiken viinin pois ja lantrannut loput vedellä. Ihan vähän hävetti. Niillä reissuilla itselleni muodostui vahva mielikuva siitä, millainen bändin on oltava. Pitää tulla kansan pariin, kiertää ja tehdä paljon keikkoja. Keikan täytyy antaa kuulijalle jotakin, ja keikan loppuessa tavoitteena tulisi olla kaikkensa antanut olo sekä yleisöllä että esiintyjillä. Sellainen bändi Yö on pyrkinyt aina olemaan. Ei koskaan mitään ihmeellisempää kuin ne bändit, joita itse nuorena kävin katsomassa. Kesällä 1979 näin sitten Pellen ensimmäistä kertaa livenä Tanssilava kakkosella Harjavallassa.
latauduin keikkaan ostamalla ajan tavan mukaan Pellen roudarilta Puosulta muutamia rintamerkkejä. En yhtään muista, mitä biisejä Pelle soitti, mutta muistan, että koko keikan läpi huusin niin paljon kuin kurkusta ääntä lähti. Riehuin. Olisin lyönyt vaikka pääni lattiaan, jos tilaa olisi ollut. Olin käsittämättömässä tilassa. Keikan jälkeen hakeuduin Pellen juttusille. Vähemmän ujona nuorena miehenä tiedustelin saman tien, josko Pelle voisi lahjoittaa minulle punaiset esiintymistossunsa, mutta hän vastasi, ettei se käy. Millä hän sitten pogoaisi? Nyökkäilin ymmärtäväisesti. Pienintäkään aavistusta ei ollut siitä, mitä sana pogoaminen tarkoitti. Ensimmäisen kerran pääsin oikean bändin solistiksi pian tämän jälkeen. Kaverilla nimeltä Ismo Rinne oli keskityylin rockbändi The Tummy Band, jonka vierailevaksi solistiksi pyysin päästä ja pääsin. Bändin rumpali Antti oli enemmän punk eikä niinkään välittänyt siististä keskityylistä, joten hänen kanssaan olimme kovasti samanhenkisiä alusta asti. Treenejä pidettiin Ulvilassa ja ohjelmistoomme kuului kaksi biisiä. Pellen Ei ole järkeä mennä armeijaan ja oma biisi Ei onnistu. Tässä välissä olin saanut selville ja sisäistänyt, mitä pogoaminen tarkoitti, ja ymmärtänyt sen kuuluvan asiaan punkrock-musiikissa, joten pogosin myös treeneissä biisit alusta loppuun. Ensimmäinen keikka oli Noormarkussa, missä mielettömän innon ja uhon vallassa pogosin lavalla niin, että tuskin oli pikkukylä aiemmin moista showta nähnyt, mutta ainakin erotuin joukosta. Keikan jälkeen riitti ihmisiä pyytämään nimikirjoitusta ja lisää keikkojakin järjestyi. Tytötkin taisivat alkaa suhtautua hieman eri tavalla. Ohjelmistoon otettiin oikein kolmaskin biisi, Pellen viimeisin single Mulla menee lujaa. Ja niin keikoilla ja treeneissä menikin. Esiintyminen oli minulle helppoa ja luonnollista ja toi selittämättömän hyvän olon tunteen. Sanoin hieman aikaisemmin itseäni epävarmaksi ihmiseksi, mitä olenkin, mutta esiintyminen sai edelleen aina kaiken sen unohtumaan, ja loputkin rippeet kätkettiin silmittömän uhon taakse. Esiintymisiäni leimasi aina ja on leimannut senkin jälkeen järjetön into. En tahtonut lavalla housuissani pysyä. Suhtautumiseni musiikkiin oli myös ehdottoman vakavaa. Jossain mielessä tosikko olen edelleenkin. Musiikki ja huumori eivät oikein sovi mielessäni yhteen. Tässä suhteessa erityisen punainen vaate minulle oli Eppu Normaali, jonka keikalla näin soittajien polttavan lavalla tupakkaa, vaikka samaan aikaan biisissä laulettiin tupakkaa myrkkyä. Eihän sellainen sopinut alkuunkaan, laulaa toista ja tehdä toista. En muista tarkasti, miten pääsin mukaan Porin elävän musiikin yhdistyksen Pelmun toimintaan. Niin se kuitenkin meni, että joku aina tunsi jonkun ja sitä kautta sitten meikäläinenkin ajautui kuvioihin. Yhdistyksen myötä pääsin enemmän ja enemmän sisään musiikkipiireihin ja opin tuntemaan lisää ja lisää soittajia ja muita alan ihmisiä. Niissä piireissä perustettiin ensimmäinen oma bändinikin, TT Salonen Judas Band. Pelmun puheenjohtajana toimi muuan Jani Viitanen, jonka kanssa tiet sitten myöhemmin kohtasivat uudelleen. Eivätkä ihan heti erkaantuneetkaan. TT Salosen ensimmäinen keikka oli Reposaaren VPK:lla toisen porilaisyhtyeen Strixin kanssa. Heille biisit teki meihin muihin jätkiin verrattuna hieman nuorempi ja hyvin erilainen kaveri nimeltä Jussi Hakulinen. Siitä tuli historiallinen ilta. Se sama järjetön innostus, joka leimasi omaa suhtautumistani musiikkiin, vallitsi koko Pelmussa. Hallituksessa oli kulloinkin 5 ihmistä, mutta kokouksiin ilmestyi aina parikymmentä. Järjestettiin treenimahdollisuuksia ja suistumaan soittopäiviä, vaikka Exploitedin vierailu 1982 menikin taloudellisesti niin pieleen, että koko toiminta oli vaarassa päättyä siihen. Julkaistiin lehteä. Hommia jaettiin sen mukaan, mitä kukin osasi, kenet tunsi tai mitä muuten pystyy hoitamaan. Kaikki itse. Pelmun toimintaan kuuluivat myös tutustumiset erilaisiin kiinnostaviin kohteisiin,
Helsinkiin tehtiin 2 reissua. Toisella kerralla kävimme tutustumassa kuuluisaan Lepakkoluolaan, jossa sinä iltana punk-yhtye Lama heitti viimeisen keikkansa. Irokeesipäinen kaikkien tuntema panda oli luonnossa vielä vaikuttavampi ilmestys kuin kuvissa. Jopa niin vaikuttava, että Lehtiranta rohkaistui kysymään, saako sua panda? Toisella kerralla vierailimme Helsingissä Motörheadin konsertissa. Paluumatkan alkaessa meille tiedotettiin, että yksi seurueemme jäsenistä oli viety putkaan ja meidän tulisi koukata poliisiaseman kautta. Poliisit, kytät, olivat 80-luvun punkkareille natsisikoja, joten samalla kun muu seurueemme kävi hakemassa kaverimme kyytiin, väänsin itse yhdestä poliisiautosta venttiilin irti. Komeasti tyhjeni rengas ja ylpeänä lähdettiin matkalle kohti Poria. Se oli silloin. Nykyään yksi parhaista ystävistäni on poliisi. Ja voin 100% varmuudella sanoa, ettei hän ole natsi. Eikä sika. Kulkeminen Pomarkussa loppui kuten yläastekin. Ja kuvaan tuli mukaan nuorison hengailupaikka Porin keskustassa, Ränni. Uusien kavereideni Honkalan Jarmon ja Filanderin Raimon kanssa vaellettiin pitkin Ränniä. Pellen uusin biisi, Viesti teille kovikset, oli kova sana ja samalla opeteltiin maistelemaan vinettoa. Siinä sivussa olin luiminut itseni ammattikouluun ja muutaman vuoden luimimisen jälkeen valmistuin levyseppä hitsaajaksi. Halutessani hitsasin luokan parhaat hitsaussaumat, mutta sitä ei tapahtunut kovin usein. Soittohommat tulivat aina ensin. On vielä yksi asia, josta olen erityisen kiitollinen. Se, että olen lapsesta asti kasvanut kunnioittamaan työtä ja suhtautumaan siihen mielestäni asiaan kuuluvalla nöyryydellä. Olin kesätöissä 8. luokalta asti, ja sen jälkeen kun aloitin perusyhtymällä naulapoikana, olen tehnyt kaikkea mahdollista ruumiillista työtä. Tutuiksi tulivat jo Porin aikoina niin Sokerisiilo kuin Kauttuan turvevoimalakin. Kaupungin viemäriverkostoa unohtamatta. Itse asiassa ajatus siitä, että soittaminen ja musiikki voisivat olla jonain päivänä työ ja tarjota toimeentulon, on aina ollut aika kaukainen. Ei se alkuaikoina käynyt juuri mielessäkään, kunhan sai soittaa. Kerran sain hommia kaupungin kadun rakennuspuolelta kävelemällä suoraan työpäällikkö Piikkilän puheille ja pyytämällä töitä kova poika, kun olin niitä tekemään. Tyrmistynyt Piikkilä ei ollut koskaan ollut vastaavassa tilanteessa, vaan asiat oli aina hoidettu työvoimatoimiston kautta. Hän kuitenkin palkitsi rohkeuden ja oma-aloitteisuuden. Taisi työpäällikkö tosin hetkellisesti katua päätöstään, kun ensimmäisenä työpäivänä saapastelin 2 tunnin uutteran työskentelyn jälkeen uudelleen toimistoon ja pyysin förskottia. Pitihän sitä nyt nuorukaisen rahaa saada. Hetken tilannetta taivasteltuaan Piikkilä maksoi osan palkasta etukäteen, omista rahoistaan. Työpaikoilla sain myös tutustua moniin aikuisiin miehiin. Muistan varsinkin viemäriporukan miehet Järvisen ja Mäkysen, jotka isällisesti ottivat minut porukkaansa ja antoivat lempinimenkin, Pelmu. Tarjosivatpa nuorelle työmiehelle peräti pilliklubiakin suupieleen. Järvisestä ja Mäkysestä tuli itselleni myös jonkinlaisia ihailun kohteita ja isähahmoja, välit omaani kun olivat jo poikki. Kiinnostuneena kuuntelin aikuisten juttuja. Sitä en tiedä, miten kiinnostuneena he kuuntelivat, kun viemärihommia tehdessäni treenasin biisejä Rokin SM-kisoja varten. Ymmärtäväisen ja hyväksyvän näköisenä ainakin vilkuilivat toisiaan ja virnistivät, Pelmu harjoittelee. Nuorena töissäkäynti oli onnellista aikaa. Oli oma kitara, vähän rahaa elämiseen ja vähän annettavaksi äidille, joka teki aamulla eväät. Iltapäivällä töiden jälkeen kutsui soittokämppä. Työnteosta tuli luonnollinen osa elämää. Tämä auttoi muutamia vuosia myöhemmin kestämään Rumpalehden irvailut teinitähdestä ikkunanpesijänä ja myös ottamaan verokortin käteen ja lähtemään töihin silloin, kun keikkarintamalla oli hiljaisempaa, myös yön hyvinä aikoina.
Nykyään joskus mietityttää, miten paljon ajat ovat muuttuneet. En tainnut olla kuin 16, kun olin töissä Säkylässä ja asuin viikot yksin työmaakopissa ja maksoin kyydistä Poriin 2 viikossa. Ollessani esimiehenä Servillä yli 15 vuotta myöhemmin, 22-vuotias työntekijä tuli valittamaan, ettei mitenkään pääse Tampereella Hervannasta järvensivulle. Kun kysyin, miten hän kuvitteli isäni päässeen 17-vuotiaana sotaan, pääsi kaverilta itku. Yksi asia lapsuudesta on vielä mainitsematta. Ala-asteen ensimmäisellä ja toisella luokalla koulussamme oli tyttö nimeltä Taina Rantala, tavattoman kaunis tyttö. Verkkokalvoille on ikuisesti jäänyt kuva Tainasta eräänä talvisena aamuna, istumassa koulumatkani varrella hankikannolla sinisessä talvitakissaan. Kauneinta, mitä olin koskaan nähnyt. Se näky on siitä eteenpäin symboloinut minulle kauneutta. Vielä nykyäänkin, kun biisiä kirjoittaessani tarvitsen jonkin kauniin mielikuvan, ajattelen Rantalan Tainaa istumassa hankikannolla. Jatkuu levyllä 2.